haittaa. No joo, mut se nyt jäi. Ei haittaa. Keretään me se sitten, kun mennään takaisin. Niin. Ei oo niin kylmäkään nytten. Hei, täällä on tosi paljon. Tulkaa tänne keräämään. Onks ihan pakko? Voitaisko jo lähteä himaa? Mulla on ainakin 100 juttua Instassa ja Snapissa, mitä pitäis hoitaa. Hei, koita käyttäytyä. Sulla on Insta kasvanut käteen kiinni. Ja koita löytää jotain muuta sisältöä elämään. Sitä paitsi maistuu se puolukkapiirakka sullekin. Mistä säkin kuvittelet, että nämä puolukat tulee? Kaupasta. Kuule, kerätään nyt vaan nää tästä ja voidaan sit vaikka lähteä paistamaan niitä makkaroita. Joo, mä katon tuolta. Hei faija, täältä löytyi iPhone! Mitä? Maasta vai? No niin, just tuun nyt kattoo! Tähän näyttää ihan ehjältä. Kenenköhän tää voisi olla? Mitä sille pitäisi tehdä? No niin, tulithan sä sieltä. Onko jotain uutta? Muistatteko se vlogkaaja naisen, joka katosi sinne Nuuksioon viime vuonna? Totta kai mä sen muistan. Mähän johdin sitä tapausta. Onks löytynyt jotain avaavaa? Taasko joku nimetön vihje? Ei, kun yksi marjastaja perhe löysi sen naisen kännykän sieltä metsästä. Näytäs mulle. No mitä me tuosta yhdestä kännykästä kostutaan? No tekniikan pojat sai se erää henkiin ja siellä on sen naisen videoita ja ne on tehnyt meille siitä lyhyen koosteen. Joko sä oot ite kattonut? En oo kattonut, kun ajattelin, että katsoisimme tässä iltapäivän ratoksi. Se olisi hyvä. Pistä pyöriin, katsellaan. Moi kaikki, mä oon Satu. Ja mun tämänhetkisen blogin nimi on Retkeily. Kuulitte oikein, Retkeily. Mä en oo ikinä ollut metsässä yötä, en edes kenenkään seurassa. Ja tän matkan tarkoituksena on nyt kokeilla, että miten tämmönen trendikäs kaupunkilaistyttö pärjää yksin metsässä 3 päivää. Ja kaikenlaisia hommia olen harjoitellut kotona ja hankkinut kaikki varusteetkin vasta viime viikolla ja lainannut kavereilta. Ja siellä metsässä sitten olisi tarkoitus kokeilla nuotionlaittoa, teltan pystytystä ja sitten ajattelin tehdä herkkuruokaa trangialla. Että katsotaan nyt sitten, että miten ne siellä kenttäolosuhteissa. Hei, mut hei, nyt tulee bussi. Moi moi!
No niin, nyt on vaellettu ensimmäiset kilometrit ja onhan täällä upeeta, katsokaa nyt vaikka itse. Ensimmäinen fiilis retkeilystä on, että tää on oikeastaan aika mukavaa. Muita ihmisiä ei ole kyllä näkynyt, mutta ehkä se johtuu siitä, että olen matkalla viikolla. Oikeastaan aika makeeta olla täällä ihan itsekseen ja nauttia tästä raikkaasta ilmasta ihan itse. Ensimmäisen retkeilypäivän tarkoituksena on noin 5 kilometrin kevyt patikointi ja sen jälkeen sitten majoitun yhdelle tosi kivalle rannalle. Mut nyt mä ajattelin vaan istahtaa ja nauttia näistä upeista maisemista. Tää on hyvä. Tää mä laitan ekan leiri. No niin, nyt ollaan saavuttu ensimmäiselle yöpymispaikalle. Tää on kai ihan hyvä. Tässä on vettäkin ihan lähellä. Ja tähän mä varmaan jään. Mut hei, tässä on tosi hyvät maisemat ja mä jään ihalleen niitä, ei pysty tää telttaan. Sellainen siitä tuli. Aika mukavan näköinen, eikö? Nyt on kuitenkin sitten ruoanlaiton aika. No tervetuloa Sadun erämaakeittiöön. No ei, mä ajattelin tässä vaiheessa vähän oikasta, kun tää on kuitenkin mun ensimmäinen eräretki. Ja valitsin ruuaksi tommosia helppoja pussiruokia. Ja ruoantekovälineenä oli tuommoinen trangia. Toimi oikein hyvin näissä olosuhteissa. Maistetaan. Kyllä ulkona tehty ruoka on sitten aina niin hyvä. Niin, siinä oli sitten ensimmäinen retkipäivä. Nyt on kyllä tullut sitä raittia ilman myrkytystä siinä mielessä, että ei ole kyllä unien saantivaikeuksia yhtään. Elikkä hei, jatketaan huomenna. Nati nati! Mun piti kuvata tää aamupala. No niin, hyvää huomenta. Nukuitteko hyvin? Minä nukuin ainakin.
tuo makupussi ja makualusta ei ole yhtään pahempi yhdistelmä. Tänään olisi vuorossa toinen leiripäivä ja tarkoituksena olisi siirtää leiri toiseen leiripaikkaan, noin 8 kilsan päähän. Ja siellä pitäisi olla upeita maisemia matkalla. Mutta sitä ennen pitää tietysti purkaa ja pakata tavarat. Nonni. Kyllä musta vielä retkeilijä tulee. No niin, toinen patikkapäivä jo puolessa välissä ja just tajusin, että en ole nähnyt yhtäkään ihmistä sitten sen jälkeen, kun lähdin kattilasta. Mutta jotenkin mulla on semmoinen olo, että täällä on joku muukin. Mä en oikein tiedä, mistä se johtuu, mutta semmoinen tunne mulla kyllä nyt on. Ja mistä nämä helvetin hyttysetkin on tähän tullut? Eilen niitä ei ollut yhtään. Te varmaan mietitte, että miksi tällainen terveysvlogaaja lähtee yksin metsään retkelle ja mistä se ajatus on tullut. No, en mä oikein tiedä itsekään. Ajattelin vaan, että olisi kiva saada jotakin uutta matskua vlogiin muutakin kuin salivinkkejä ja terveysvinkkejä. Ja siitä mä sitten sain ton idean, että tuota... Oi helvetti! Mä säikähdin tuota lintua. Seköhän se on mua koko päivä seurannut. Nyt katkes ajatus. Mä otan tämän uusis kohta. Nyt pitää jatkaa matkaa. Niin sukat vaihtoo. Karhu! Mitä mä teen, jos mä siihen teen?
No niin, nyt ollaan toisella leiripaikalla. Jotenkin ei fiilis ole enää yhtään samanlainen kuin eilen. Mä oon ihan varma, että täällä on joku muunkin. Vaikka en ole nähnyt yhtäkään ihmistä jälkeen kattilan. Onko siellä joku? Ihan oikeesti nyt tuut esille, jos siellä on joku. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Se on jännä juttu, että eilen ei kuulunut näitä metsääniä ollenkaan. Ehkä ne kuuluu tänne metsään, en mä tiedä. Olisi varmaan pitänyt ottaa joku kaveri mukaan. Mä luulen, että mun mielikuvitus alkaa tekemään nyt tepposia. Mä oon ihan varma, että täällä on joku, joka pelottelee ja tarkkailee mua. Tää päivä on ollut ihan hirveä. Ei musta oo tähän. Miksi joku haluu pelotella mua? Se on ainakin ihan varma, että yhtään yötä mä en oo enää täällä. Mä lähtisin jo nyt himaan, mut kun tuolla on niin hirveän pimeä. Heti huomenna aamuna mä lähden kotiin. Tän yö mä nukun varultani täysissä pukeissa. Ei kenttää voi saada. Thank you.
You and I feel the same every day. Oh, everything they say, we shoulder all the blame when everyone's in pain. It's the game.